ilmaiseksi jakamaan bassonsoittolahjoja on tänään tänne tullut Eero Tikkanen. Ilmaiseksi kitaran soittolahjojaan meille on tänään tullut jakamaan Nicolas Rehn-Leissi. Paljon kamaa roskiin, hyvää kamaa, ja on sitten ihmisiä, joilla ei ole varaa ostaa sitä ruokaa. Ja sitten mulla on vielä semmoinen henkilökohtainen kokemus, kun mä olin töissä K-Extrassa, ja sitten mä sain potkut sieltä, koska mä otin sieltä roskiksesta sitä ruokaa. Niin mut pyysi sitten pomo siihen, että no niin, että hei, nyt olisi semmoinen tilanne, että sä oot niinku ottanut tuolta roskiksesta ruokaa. Että se on niinku varastamista. Sitten mä että no mutta mitä ihmettä, että eihän se on niinku sun ruokaa enää, että sä oot pistänyt sen roskiin, että tälleen, niin sit se sanoo, että ne on mun roskia. Niin se oli vähän liikaa sitten. Ahneudestahan se kertoo, että jotkut kaupat ei suostu antamaan niitä. Ne ei halua, että ne on niiden roskia, ne ei suostu antaa niitä pois. Ne ajattelee varmaan silleen, että se vähentää niiden myyntiä, jos ne antaa niitä jotenkin pois. Pilvet ne liikkuu, minä en. Tanssivat muotoaan, mutta en. Ne muuttuu kuin pilvet, vaan minä en. Etsivät ololleen vastauksen. Eteenpäin matkaavat, minä en. Istun vain hiljaa ja katselen, kun pilvet liikkuu, minä voisi kyllä esimerkiksi miekkareissa niin kuin lähestyä asioita niin kuin sitä kautta, että takertuu edes niin ihan älyttömän pieniin hyviin ratkaisuihin ja sitten pistääkin banderolliin tai niihin niin kuin se, että kiitos kun teitte tän, lisää tällaisia. Tavallaan niin kuin, se olisi myös, niin kuin, koska kuitenkin kansanedustajat, vaikka me kuin haluttaisiin demonisoida niitä, ne on kumminkin ihmisiä, jotka niin kuin, tulee eri taustoista ja ne niin kuin, tosi harvat on oikeasti jotain pahoja, niin kuin, jotain narsisteja. Et kyllä ne niin kuin, yrittää oikeasti hyvää, mutta ne ei vaan niin kuin, tajua, koska ne ei ole niin kuin, sieltä lähtökohdista, mistä monet muut. Mä kuitenkin olen siellä aika työläisihminen. Mä dikkaan, kun jengi tekee töitä ja mä arvostan sitä, mutta kaikki ei oo vaan niinku, se ei oo niin helppoa. Vatis aika ehdys kiittää. Rauha! Siis aina kaikesta voi russuttaa ja mä oon siis ehdottomasti sitä mieltä, että senhän takia mä täälläkin olin nyt, että niinku on paljon parantamisen varaa, mutta meillä on myös Suomessa monet asiat tosi hienosti. Ehkä me saatais enemmän aikaiseksi, kun me keskityttäis niihin, niin kuin tavallaan, että ensin niin kuin sä haluat antaa palautetta jollekin sun kaverille vaikka, että sä oot ihan sika hyvä tyyppi. Mut joskus musta tuntuu, että voisitko sä tehdä tän asian paremmin, niin se menee niin kuin paremmin se palaute tai lapselle tai jollekin, kun sä haluat niin. Kansanedustajalle pitäisi ehkä vähän tälleen. On niin kuin lapsi. Kuopasta suurempaa ja lopulta kaikki sinne yhdessä mä vielä pudotan.